kävi kyllä. Sillä aikaa Suomi nappaa kiekko ja Mertaranta selostaa Den Gliederin aivan näillä hetkellä. Siellä kyllä on! Uhu! Näin siinä Antti kävi siellä Klubenissa 20 vuotta sitten. Se liukui sisään finaalissa 4 kertaa siihen Ruotsin maaliin. Ja sitten 2011 se oli 6-1. Kyllä. Tässä aamulla tuli muuta muisteltua, mutta siitä on pikkusen vierähtänyt nyt aikaa tuosta Klubenin ensimmäisestä mestaruudesta. No kyllä joo, ja tota, niin kuin näkee tässäkin pelissä, niin Suomen puolella oli kiva silloin olla. Niin, annoitko tässä nyt Suomelle tasoitusta vai? No täytyy sanoa, että kyllä tämä pelailu on jäänyt aika vähin nyt. Että, pikkupoikana pelattiin, mutta tota, viimeis kun peli meni rikki, niin sen jälkeen ei tullut pelattua. Joo. Näitä kuluu helposti nuoruudessa silloin, kun me oltiin pieniä, niin montakin ehti kulua. Mutta tota, tulit äskettäin sieltä tsekeistä, siellä on taas kisat käynnissä. Kyllä. No jos nyt vertaa tätä kisojen aloitusta ja sitä 95 kisojen aloitusta, niin onko mitään yhtäläisyyksiä? No silloinkin hävittiin. Tota, Suomi hävisi siellä. Tota, pelejä alussa oli hankalampaa. Okei, kyllä Suomi nyt on jo parantanut ja oikeastaan aika hyvällä mallilla on siellä. Että toki lohkossa kimurantteja tilanteita ja tota, mitä vaan voi vielä tapahtua, että peli pitää parantua, jos aikoo pärjätä. Niin. Onko näissä joukkueissa, jos vertaa nyt näitä joukkueita, niin mitään yhtäläisyyksiä tai eroja? No tietenkin siihen aikaan ei ollut NHL-pelaajia, KHL-joukkueita, Venäjän sarjasta ei ollut ketään, että se oli semmoinen erilainen tilanne. Ja oikeastaan se, mikä on ero myös siinä, että silloin joukkue oli, oikeastaan se ydinryhmä oli kokonaan sama. Että se oli pysynyt vähän pidempäänkin jo samana ja tota, se on semmoinen selkeä juttu. Ja sitten tuli muuta täytepelaajia niin sanotusti, joihin minä myös kuuluin. Täytepelaaja oli. No, mutta minkälaisia persoonia siellä oli? Tupuhupuketju muistetaan tietysti. Kyllä. Mitä siellä pukukopissa tapahtui kisojen aikana? No se, kyllähän aina pukukopissa on erilaisia persoonia. Oli äänekkäitä persoonia, Jutila tietenkin kapteenin roolissa vielä. Hiljaisia persoonia, Raipe esimerkiksi erittäin hiljainen pukukopissa, Kiprusov hiljainen. Ja sitten siitä väliltä, että kyllä se ääripää on kyllä laidasta laittaa. Ja tota, henki oli hyvä. Henki oli erinomaisen hyvä ja jokainen sai kyllä olla joko äänessä tai ei äänessä, sillä ei ollut merkitystä. Niin siellä tuli tsekeille, tsekkiä vastaan tappio aikaksi, maalintekoa ei saatu oikein käyntiin ennen kuin sitten Saku Koivu tuli kyllä kesken kisojen pelin mukaan. Miten ratkaiseva henkilö hän oli? No kyllähän Saku oli, koko kenttä siinä oli erittäin isossa roolissa, että kausi oli mennyt hyvin ja tota, matkalla ylöspäin ja eteenpäin uralla ja kyllä se näkyi siinä. Mun mielestä se näkyi koko siinä joukkueessa. Siellä oli paljon pelaajia, ketkä oli menossa uralla ylöspäin ja tavallaan halusi parrasvaloihin. Ja sitten oli, jos vielä palaisin edelliseen kysymykseen, niin tavallaan se, että se miksi oli hyvä. Että siellä oli kokeneita pelaajia, ketkä näki, että tämä on ehkä viimeinen mahdollisuus pärjätä maajoukkueen mukana. Ja sitten keski-ikäisiä kiekkotermistellä ja tota, se oli hyvä miksi sillä puolella. Niin. No nyt sä oot itse valmentaja ja silloin oli Ruotsista tämä valmennusapu. Kuinka tärkeä oli Kurt Lindströmin rooli tässä maailmanmestaruudessa? No, oli sillä iso rooli, totta kai, ja koko valmennustiimillä, että kyllä se oli hyvin ryhmitetty sekin, että siellä oli kyllä jokainen ties paikkansa ja kaikki tuki toisiansa ja tota, Kurre toi semmoisen positiivisuuden ja uskon siihen ja tavallaan aika erilaisen tyylin kyllä kuin mihin suomalaiset valmentajat siihen aikaan varsinkin toimivat. Mutta oliko hän hyvä taktikko vai oliko hän nimenomaan hengenluoja? Se, mitä no Ruotsista kyllä mä sanoisin, että kyllä se enemmän hengenluoja on ja tata, siltä puolelta ja tavallaan sitten kyllä se taktinen osaaminen sitten tuli ehkä muualta ja siihen aikaan videoiden käyttö käytettiin tietenkin, mutta ei se ollut niin tai ei ollut samanlaista kuin nykypäivänä. Joo. Piipahetaan pikkusen siellä vuodessa 95. Katsokaa tätä meteliä, katsokaa tätä rypälettä, mikä on syntynyt Suomen maalille. Suomi on maailman mestari, Suomi voittaa! Rypäle syntyi sinne maali eteen ja Suomi meni sekaisin. Torilla tavattiin, syntyi tämmöinen käsite, mutta minkälaiset fiilikset itselläsi on, kun nyt katsoo näitä kuvia 20 vuoden jälkeen? No totta kai, sitä aina välillä ihmettelee, että sitä on itsekin ollut mukana. Itse on pelannut, että tuntuu jo vanhemmalta mieheltä, mutta tota, kyllähän se on
tunteet tulee pintaan ja silloin se tuntuu aina, no ei siitä sitten todellisuudessa. Tuosta nyt jo iäisyys ja kyllähän se tunne tuossa noin oli pienenä poikanvelu ja nähnyt aina oikeastaan punaiset paidat oli siellä, ketkä seisoi siniviivalla ja odotti mitaleita ja kansallislaulu soi sitten. Eri maan kansallislaulu kuin olisi haluttu ja itse olisi halunnut ja nyt sitten jossain vaiheessa siihen pääsi. Niin se oli yhtäkkiä vähän, mahdollista. Niin ja se oli vähän niin kuin absurdiakin, että mitä täälläkö sitä nyt on. No satuin samalle ruotsilaivalle 10 vuotta sitten, kun olitte siellä muistelmassa, että 10 vuotta menee tosi nopeasti. Kyllä. Vieläkö te näette näiden kavereiden kanssa? No eihän se yhteistä, että nyt oli viime marraskuussa oli tämmöinen yksi yhteinen peli ja siellä sitten näki suuri osan pelaajista. Totta kai osa on vielä ollut maailmalla ja asustellut siellä ja totta kai jokaisella omat kuviot ja 20 vuodessa ehtii tapahtua paljon ja perhekuviot ynnä muut ja totta kai pelaajilla on niin monta joukkuetta matkan varrella, että jos yrittäisi kai pitää yhteyttä koko ajan, niin ei muita hommia ehtisi tehdä. Se olisi yhtä muistelua pitää kyllä, elää normaalia elämää, mutta palataan vielä sinne Ruotsiin. Tässä on nämä Suomi ja Ruotsi meillä edessä. Niin minkälainen vastustaja se Ruotsi oli, kun se kaadettiin? No joo, kyllä tuon pelin kun on katsonut jälkikäteen niin sanotaan, että kyllä meillä oli onni myös matkassa. Hyvä joukkue tarvii sen ja maalivahtipeli oli todellakin kunnossa, että kyllä Jamo oli tosi hyvä siinä, että kyllä niin kuin ehkä pelillisesti jopa Ruotsi oli parempi tässä pelissä mutta tietenkin kun pelataan yhdestä pelistä, niin vain voitto ratkaisee ja Ruotsalla oli hyvä joukkue jo silloin ja niin kuin on aina, että liikkuvia ja pallopelin kulttuuri omaava kanssa. No Sergelin torilla sitten kävitte ekaksi pyörähtämässä ja sitten tulitte Suomeen ja avautokuvat kaikki muistaa. Kauppatori. Miten teidän juhlinta siitä jatkuu? No joo, Ruotsissa oltiin siellä isossa punaisessa linnassa siinä joen varressa tavallaan, mikä onko se nyt sitten kaupungintalo ja siellä todella upeassa puitteissa sitten illallinen oikeastaan Sellerstorin jälkeen ja kyllä se oli mahtava kokemus jo sinänsä ja totta kai Suomeen tulee oikeastaan kyllä itselle semmoinen mieleenpainuvi on se, kun hävittäjät tuli rinnalle, että se oli kyllä tosi outo ja kerrassaan niin kuin mieleenpainuva juttu. No sä oot Ylen kiekkoasiantuntija ja siellä Tsekissä on kisat käynnissä, niin miten tässä käy? Pekka Rinne antaa sen mahdollisuudet siellä maalin perukoilla, että Suomi voi pärjätä, mutta nyt tuossa taas eilen illalla ja Ruotsia katteli, niin vastus on äärettömän kova. Kaikki palaa sinne kohdille. Jos ne menee kohdalleen, niin sitten aina voidaan. No perustuuko tämä Suomen mennyt kuinka paljon yksilöihin? Meillä on niitä NHL nykyään kovipäin. No kyllä, joo. Tietenkin yksilö tekee sen joukkueen ja meillä on hyviä yksilöitä siellä. Se kaikki verrataan Venäjään ja jälkeihin. Joukkueen hereille. Silloin kiekollessa. Kamerat kaikki rennut. Näin se. Pannaan sulla tuota.